kävelen keskuspuistossa. Ruska kapuaa oksiin. Fiblubun hedelmät putoilevat maahan. Tämä syksy on pihlajan marjojen syksy. Pienet punaiset pallerot punaavat puut. Palokärki koputtelee myrskyn vaurioittaman metsäraidan kylkiä. Sade ropisee maahan. Kuntavaalit koittavat, totuus tyhjenee tuuleen. Kaikki saavat äänestää, halla kiehuu aholla. Runsas kantarelli saalis herää talvella horroksestaan, sytyttäen kaamokseen auringon valon.